oikee täys. Kuus. Nyppymässä hidas mene sisältä aja. Neljä. Oikee hidas. 150. Vasen koo tiukka sisältä kirraa vähän. 120. Nyppy täys. 8. Vasen nopee tiukka sisältä käännä. Varo sisään. 150. Vasen koo tiukka sisältä kirraa vähän. 120. Nyppy täys. 8. Vasen nopee tiukka sisältä käännä. Ja oikee eri. 6. Nyppy täys. 7. Oikee hidas. Mene ja käännä. Jatkuu. Oikee loiva. 130. Oikee loiva sisältä. 100. Huomio, huomio, varo. Vasen tosi hidas risteys. 8. Vasen täys yli, nipin huomio, huomio, jarru 8, pirun pitkä vasen hidas, tiukka, aukee ja kirraa, risteys, 4, oikee K yli, nipin menee käänne sumppuun, 100, oikee nopee, tiukka PC, sumppuun, jarru 4, oikee hidas käännä, 100, vasen sisältä jarru, pitkä oikee, tosi hidas, 160, lyhyt vasen eri mene sisältä käännä 7. Vasen täys ylinypyn keskellä 8. Huomio, huomio. Pitkä vasen täys kirraa 4. Oikee eri ylinypyn sisältä käännä 6. Oikee koo tiukka. Varo sisään. 7. Oikee eri mene ja käännä 100. Vasen nopee aja sumppuun ahdas. 130. Vasen nopee. Kivi sisällä käännä. Ja oikee loiva varo sisään. Heti vasen koo tiukka kirraa ja käännä. Jarru 8. Oikee tosi hidas. Käännä. VC. Varo sisään. Korjaa. 200. Nyppy täys. Maali 150. Sekunti lähti vielä ajasta pois 25.